koko ajan. Pelkää kaikkea. Nyt vaihtaa ilme! Näytä vaihtaa ilme! Kyllä. Näytä menestyä. Yes. Ei, kato sen kameran. Täytyy sen mukaan päin. Näytä vähän pelosin. Noni, Järvi myös. Yes. Pähkömäinen. Yes. Jäi. Yeah.
Sitten mä löysin sen vitun järven kumminkin. No lampari. Sit toi huomasi jotain ja sit mä näin perään. Mä se katto tälle. Vittu se katto siellä kaislikossa, katto tälle. Vittu se loi jotain. Sit mä näin vaan perään. No se oli tälle, sit se katto mua. Sit se katto mua, et hei vitsu se tulee. Mua se on niin selvä jo. Ai sä tajusit, että se lähtee karkuun. Niin mä huomasin, että se vetää siellä sellainen ihme kallion reikkiä. Mä huomasin, että se on joku järviä. No, no mä menen sinne jo. No, eli. Sit mä löysin. Ei se saa niin mitään. Lähti kun painaa ihan alas. Tää tommonen kisat mahdollinen. Ruutana sä rupet paukkumaan. Kaveri tulee viin. Toisi alue. Siellä oli hirveet ahvenikin ollut. Oli 50 kalaparvi. Kortuks tänään? Oli. Ammuin yhden saatan, sitten pelähtisi kaikki sinne kasvillisuuteen. Sinne näkyy perinteeksi. Ihan vittu hirveellä. Yes! Se meni sinne. Mitäs tässä? Kaikki. Ei mitään muista saa. Ei, sen jälkeen kun näkynyt enää. No ei siellä. Paitsi. Kasvillisuus. Mä tiedän, mä oon vähän ohi. Vakaan. Mä oon vetänyt. Yksi mestaruus on.